Vad har ni för plan för att vinna matchen? No ensinnäkään kyllä sokerijuurikasta ei pitäisi viljellä missään nimessä Savukoskella, että nykyinen apulannan hinta niin on jo ihan käsittämätön, että se ei ole kannattavaa liiketoimintaa. Jaa. Kuuleen spelarna status on HR Stemningen i truppen? No meillä oli Zlatan ja Putin, mutta kyllä Mustanami on silti ykkönen, että Mustanami on hevonen hero ja se koira Devil, niin vaan kun se suvii sitten, niin eikö sillä jalka se nostaa kumminkin lukkuun. Vi vet att dina starka sidor är att utveckla unga spelare. Hur gör du det? No, laitan vaan kaikki mausteet, mutta älä laita sipulia, suolakurkkua, kurkkusalaattia, majoneesia, ketsupia tai sinappia. Kaikki muu. Hur tror du? Vem kommer att spela den taktiksen? Vem vinner idag? No se oli suurin tappio, kun 2 euroa meni huoltoasemalla hedelmän peliin. Muuten ihan hyvä reissu oli. Okei, tack.